24-vuotias kauhavalainen huimapää, puukkotehtailijan poika Valton Strömberg yrittää tänään aivan uskomatonta maailmanennätystä. Hän pyrkii sukeltamaan jään alla yli 200 metrin matkan ilman happilaitteita ja päästä näin Guinnessin ennätysten kirjaan ensimmäisenä pohjoismaalaisena ihmisenä tänä vuonna. Manageri Olavi Nieminen, oletteko aivan varma Valtonin nykykunnosta? Hän on kunnossa. Valton Strömberg on harjoitellut noin 1,5 vuotta intensiivisesti tähän vaativaan maailmanennätyskokeeseen. Oletteko tietoinen, että nykyinen maailmanennätys on vain 36 metriä? Mitä? Manageri Nieminen, tiedättekö nykyisen maailmanennätyksen? Tiedä. Vuonna 1948 Pariisissa Roger Deschenaux yritti samaista maailmanennätystä kuitenkin erittäin huonoin tuloksin. Valton Strömberg lähtee uhmapäisesti rikkomaan tätä maailmanennätystä. Valtonin tavoite on siis päästä sukeltaen jään alla vasta rannalle. Ja hänen managerinsa Olavi Nieminen antaa Valtonille ohjeita sukelluksen suoritukseen. Hyvä! Valttu on pohjassa! Valttu on pohjassa! Sammakkomies! Valttu on pohjassa! Täällä! Näyttää vahvasti siltä, että maailmanennätyskoe on epäonnistunut. Tästä oli jo hyvin huomattavaa suplikkia eri piireissä. Valttu! Valton näyttää vakavasti epäonnistuneen. Näitä kannetaan tällä hetkellä rantaan. Olavi Nieminen, mikä on Valtonin tilanne tällä hetkellä? Valton Strömberg tuodaan rantaan, sammakkomies on paikalla. Lääkäri Halme, mikä on Valtonin tilanne? Mitenkäs auttaa? Valton Strömberg on aivan sininen. Maailmanennätyskoe on nyt päättynyt erittäin onnettomasti. Manageri Nieminen, olitteko todellakin tietoinen tämän tehtävän riskeistä? Valttu, painu helvetti! Hän ei tullut yhtään mitään. Eikä pois kestä. Uudella uusiksi. Lääkäri Halme, mikä on Valtonin tämänhetkinen tilanne? Pois. Valton Strömberg on tällä hetkellä. Manageri Nieminen on hänen mukana. Tällä hetkellä kuitenkin Valton Strömberg ollaan viemässä ilmeisesti kaupungin keskussairaalaan. Tässä erä 2. Maailmanennätyskoe on päättynyt. Valtonia viedään tällä hetkellä keskussairaalaan. Hän oli ilmeisen huonokuntoinen.